6 aukeava Sessio Sixpack, Pyynikin käsity ylöspainimon hittituote. Näitä oluita tässä ollaan maisteltu ja ruokia niille kehitelty. Pistetään vaikka lasiin jotain. Otetaan tästä American IPA Sessio Packin 6 tuote. India Pale Ale Sessio ja amerikkalainen versio, eli jenkkihumala, järjetön määrä. Kyllä. Sekä keitto että aramipuolella. Tää täyttää nyt kyllä suun sillä lailla, että vaatii ehkä vähän jotain tiukempaa kamaa vastapainokseen. Lähiolutta, niin mulla on vähän tämmönen lähiruoka Quesadilla tossa syntynyt grillissä. Ensin keittelin tommosen silikon karnen, vähän tuhdimman. Tortilla kuorena toimii tänään tommonen Penttilän perunarieska. Sitten lisää lähiruokameininkiä Mouhijärven herkkujuustolasta savujuustoa, lisää hyvää grillisoundia niin sinne sisään ja käytettiin nopeasti vielä grillissä. Ja mä luulen, että tässä on aika hyvä eväs tän teidän IPAn kanssa. Maistetaan. Väitänpä että ne ihan sointuu. Aika hyvin. Samaan aikaan lähtee takapotku tulee. Ensiksi rauhallisesti kaikki makeus, hedelmäisyys ja sitten lähtee tiukkuus. Kyllä. Se on vähän niin kuin itse tää tuote. Sehän oli silikon karne oli keitelty, että osa nesteestä oli tätä American IPAa siinä. Tulee hyvää luonnetta ja syvyyttä siihen. Tää on hienoa hommaa.